oon Jessica Kannosto, 22 vuotta ja pelaan naisfutiksessa. Futis on iso osa mun elämää. Mä aloitin pelaamisen 7-vuotiaana ja siitä lähtien se on ollut ykkösjuttu mun elämässä. Mä oon aina elänyt futiksen ehdoilla. Ja vaikka tän eteen joutuukin tekemään uhrauksia, niin futis antaa mulle paljon enemmän kuin mitä se ottaa. Mä saan futiksen pelaamisesta jotain sellaista, mitä en oo kokenut saavani mistään muualta. Parasta on joukkueena tekeminen ja onnistuminen. Joukkuekaverit ja hyvä joukkuehenki merkitsee mulle paljon. 3, Rise, 1, 2, Rise! Mä oon ylpeä siitä, että mä saan pukea naisfutiksen pelipaidan päälleni taas tulevalla kaudella. Mä odotan kaudelta paljon sekä itseltäni että myös joukkueelta. Tulevalla kaudella me tarvitaan myös teitä.